Mikä on kaikkien aikojen klassikkohetki liigahistoriassa? Seuraa ohjelmasarjaa ja äänestä omaa suosikkiasi. Meillä oli tietysti kotikutoinen joukkue ja se oli selvä vahvuus siihen aikaan, että kun kaikki oli oman kylän poikia, niin se on niin selvä vahvuus ja meillä oli erittäin kova joukkue siinä vuonna kyllä. Veli-Pekka Ketola on yksi kaikkien aikojen suomalaisista jääkiekkoilijoista. Iso musta numero 13 ratkaisi käytännössä yksin mestaruuden keväällä 1978 Porin Ässille. Neljännessä finaaliottelussa Tapparaa vastaan Vellu pisti shown pystyyn ja iski valotaululle hurjat tehot 2+4. Hallitseva mestari oli lyöty. Jääkiekkohan on joukkueurheilua ja tilanne on se tietysti, että pisteet ne on niin kuin pisteitä ja sitten tietysti lähtökohtaisesti palkinto tulee sitten vasta keväällä, jos on tullakseen, niin se tulee yleensä joukkueelle, se tulee sitten Kanada kannun myötä. Siinä on kyllä niin sanotusti unbeatable record, että se joukkueen todella sydän, heart and soul, niin kuin Poidomerikovelet sanoo, kun peli päättyy 6-3 iskeä 2+4, niin se on ylivertainen joukkue pelissä, ylivertainen yhden ihmisen todella niin kuin supersuoritus. Tässä kentällissä, missä mä nyt sentterinä pelasin, niin kyllä se niin kuin ihan selvä asia, että siinä oikeastaan ei voi mitään muuta tehdä kuin pisteitä. Että se on niin kuin ihan selvä asia, että heittää vasempaa vai heittää oikeaa, niin siellä yleensä verkot soi ja voi heittää vähän peräpäähän. Niin sieltäkin löytyy kaveri, joka sen kiekon sinne pussiin pystyy laittamaan. Viimeinen peli pelattiin, silloin voitettiin Tappara ja mestaruus voitettiin, niin kun ikinä ei puhuta niistä loukkaantumisesta, niin mikä se Vellu takareisi oli, niin sitä ei kukaan varmaan koskaan puhunut siitä, niin kyllähän se oli aika huonossa kunnossa. Että sitä annettiin fysikaalista hoitoa ja siellä oli verenpurkautuma koko takareisi, mutta silti hän pisti niin kuin itsesi likoon ja aika huonosti meni, että 6 pistettä siinä pelissä. Kaikissa maaleissa oli mukana. Ja tässä kohtaa nyt kauheasti korostaisi tätä omaa pelaamista. Mä lähden siitä, että kumminkin se meidän kentällinen, niin se oli niin kuin sitä luokkaa, että sieltä ei, niin kuin, ei voinut odottaa mitään muuta kuin tulosta ja parhaimmillaan se meidän kenttä ja se roolitus ja kaikki kuviot, mitä siinä niin kaiken kaikkiaan niin oli, niin se on kyllä ihan varmasti niin kuin yksi parhaimpia koostumuksia, mitä tuossa SM-liigassa on pelannut. Meillä oli kaikki niin kuin hyvät ominaisuudet. Mä olin periaatteessa semmoinen niin kuin likaisen työntekijä siinä ja silloin tällöin tein maalejakin jopa. Ja Java oli sitten tietysti se intohimoinen maalintekijä. Ja aina kun tuli kiekko vähänkin jalkoja tai mailampaa, niin aina lähti veto. Ja sitten taas niin kuin puolustuspäässä, niin ehkä mä olin enemmän se puolustuspelaaja verrattuna näihin kahteen. Että siinä ketjussa pelanneena niin tiedän kyllä, että jos joku pistää paremmaksi, niin kyllä hyvin on pelannut. Vello oli mun idoli koko mun nuoruuteni. Pässissä aloitin pelaa, niin totta kai kaikki mitä Ketola teki, niin sitä katsottiin tarkkaan. Ja plus, että sehän oli Vellulta iso peli, 2+4 ja voitto Poriin. Sitten tietysti kun se lähti siihen viimeiseen peliin, niin se oli tietysti ihan ainutlaatuinen fiilis ennen peliä. Ja sitten tietysti se fiilis, mikä sitten siellä kentällä oli. Tiedä, myytiinkö liput 2 vai 3 kertaa. Mutta siinä hallissa oli niin paljon jengiä, että väittävät toiset, että olisi ollut jopa 13-14 tuonnen väliä, koska siellä nyt oli siis suurin piirtein lampuissa roikuttiin, että se oli niinku, periaatteessa ajateltaisiin niinku tämän päivän säännöt ja miten tämä kurja järjestys tässä yhteiskunnassa niinku pidetään tällä hetkellä, niin mä uskon varmasti, että sitä peliä ei oltaisi koskaan pelattu. Porin halli ensimmäistä kertaa oli lämmin. Että siellä oli jopa kuuma, että niin paljon oli jengiä. Mä uskon varmaan, että siellä oli tuhansia ihmisiä, kun ei nähnyt mitään, että ne vaan kuuli peliä, että miten peli niin kuin etenee. Sitten se fiilis siitä voiton jälkeen, niin se oli tosiaan semmoinen ikimuistettava ja tapahtuma. Ja oli todella upeaa olla osa sitä. Päästä olemaan mukaan, todistaa se tapahtuma paikan päällä. Joukkueen kapteeni, koko kaupungin, kaikki kaikessa.
kun se hetki tulee, ja siellä on iso määrä 14 000 Ulvoa, niin sitten kun se hetki tulee, niin voittaa sen konemaisen Tapparan tosiaan muistaakseni 6-3 ja iskee 2-4, niin se on täysin ylivertainen henkilösuoritus minusta niin suomalaisessa seurajääkiekossa. Tämä on yksi sellainen ainutlaatuinen, mitä mullekin on tullut just sillä tavalla, että tässä on ollut niin kaikki niin mukana. Tässä on ollut siinä pelissä olleet oli voimakkaasti mukana, ja sitten tietysti myöskin sit olivat mukana koko pieni Porin kaupunki oli voimakkaasti mukana, että tämä mestaruus saatiin, ja eihän siinä ole tietysti mitään muuta kuin hyviä, hienoja ja positiivisia muistoja näistä hetkistä.